Heipä hei, arvoisa YouTube, nyt olisi jälleen kerran pitkästä aikaa kauppakassi video. Ja aloitetaan heti. Mulla oli moipussi, mä kävin S-Marketissa, kaikki ei mahtunut reppuun, niin ostin LED-lamppuja. Multa puuttuu yksi, mutta ei ole mitään järkeä ostaa vain yhtä. Niin ostin sitten tämmösiä Rainbow-versioita. En tiedä sitten miten ne toimii, mulla on aikaisemmin ollut vaan Airania. Sitten ostin suklaa jäätelön, tämmösen vanhan ajan 80-luvulta tutun superjäätelön. Katsotaan sitä jossain vaiheessa ruuan jälkeen sit miltä se maistuu, mutta eiköhän se ihan hyvää oo. Ja sitten menin vielä ahnehtimaan ja otin tämmösen. Vaikka ehkä nyt ei pitäisi tukea, mutta hyvä on aina hyvää, niin näin kävi. Ja sitten siihen kauppakassiin. Mites päin mä saatan auki? Nyt on aika lihapitosta Mun on ensi viikolla tarkoitus ihan oikeesti aloittaa niin sanottu laihdutuskuuri. Niin nyt viikonloppuna sit pistetään täysillä menemään. Siinä on Kivikylän talouskyljykset. Halvin paketti oli 467. Ei mikään halpa, mutta halvin mitä siellä nyt oli. Ja tässäkin on melkein. Tässä on paino. Se on 1,5 kiloa. Ihan jepa. Jepa boksi tuokin. Ja sitten, jotta yö ja ilta menee viikonloppuna lujasti, niin vähän energiaa. Sitä kun tarvitsee. Sitten, mitäs muuta kuin Vinduksen mikrovalmiita Ranskan perunoita. Koska. Mä saan noin mahtuu tonne mun jääkaapin pakastimeen. Koska ajattelin syödä jossain vaiheessa myöskin kalapuikkoja. Ja kaikki tietenkin tehdään mikrossa. Kyllä. Oven eteen. Siellä ei muuta. Muuta pakastetta ei pitäisi enää olla. Sitten, koska jostain syystä tekee suklaata nyt ihan näyttömästi mieli. Varmaan se johtuu siitä, että kun mä olen pääni saanut siihen ajatukseen, että ensi viikolla loppuu kaikki tämmönen näin, niin nyt sit vedetään, niin vedetään sitten. Eli tässä on tämmönen e-pommi extra. Mut nää on hyviä, nää on hauska syödä näitä tommosia vanukkaita. Ja jotta aamut lähtee käyntiin, niin sit pitää ottaa tämmöstä kylmää kahvijuomaa. Näistä mä tykkään erityisen paljon. Annan näille 5/5. Ihan ilman live-makutestiä voin sanoa, että 5/5. Kokeilkaa. Nää on kyllä kalliita. Tää hinta saa melkein jo niinku Paulikin juhlamokkapaketin, mutta nää on mun juttu. Sitten limua. Siinä on heti. Siinä lukee festivaali, mutta tämä on karnevaalia kyllä. Että se toinen jää tuohon huoneen lämpöön ja toinen menee. Ja sitten näitä tuli kaksi, niin tämä menee sitten jääkaappiin. Tämä toinen. Joo, sitten. Mikä tämä on? Saarioisen tämmönen. Mä oon tykästynyt nyt näihin tonnikalasalaatteihin. Nämä on ihan jepa. Siis eihän näitä mitään salaatteja ole. Nämä on tämmösen läskiruokaa kyllä, mutta hyviä on. Niin otin nyt sit taas tonnikalaa. Yhdessä vaiheessa mulla oli aina se, että mun piti ottaa se kinkkuversio. Sekin on hyvää, mutta mä oon vähän kyllästynyt siihen. Sitten kanaviilokkia. Mä en tiedä missä ajassa mä kerkeen nää syömään. Nää pitää kaikki tappaa viikonloppuun mennessä. Et, kyllä, tai siis niinku viikonlopun aikana. Et, kiirettä tulee. Sitten tuli ryynimakkara. Tähän on yksi tarina, miksi tämä tuli, mutta nyt se tuli kuitenkin. Niin. Joo. Siitä en enempää jaksa kertoa. Meet wurstia leivän päälle luonnollisesti. Leipiä mä en ostanut, kun leipiä mulla täällä on. On. Se tuli hyvin niilmaisesti. Sitten jogurtti. Ja kaksi maitoa. Toinen menee tonne äidille, se nyt mä nyt en mennyt sinne eka, niin
toin sit tänne kummatkin, mut mun pitää miettiä, miten mä saan tänne mun älyttömän pieneen jääkaappiin nää kaikki mahtumaan, kun mulla niinku, tää on tämmönen mökkijääkaappi, mikä mulla on täällä, et tota, hivenen on alimitatettu, mutta ehkä mä opin nyt sit viikonlopun jälkeen elämään myöskin hyvin pienellä määrällä ruokaa. Joo. Okei, sit vielä tuo. Niin mä saan nää mahtumaan. Noin. Siinä oli tota lyhykäisyydessään nytte, anteeksi, räkä valuu, niin tota tämän kauppakassi. Mulla meni sinne 38 euroa jotakuinkin meni nyt. Ja maksoin mobiilepeillä. Ja mä voisin sit mobiilepeistä tehdä myöhemmin kokonaan ihan oman videon. Niin palataan siihen sitten tosiaan jo myöhemmin, että minkälaiset käyttökokemukset on ollut ja näin. Mutta tämä oli tässä. Kiitos ja näkemiin. Hei hei!